Ja otin tässä esimerkin alustasta, jota on mallinnettu tässä tämän projektin puitteissa. Meidän oma Nine Silica, joka on nimensä mukaisesti tämmöisen Silicon Cafe-alustan 9-ytiminen versio. Eli meillä on 9 tällaista myöskin open source laitteistoa, eli open source RISC-prosessoreita siellä 9 kappaletta, jotka on meillä kehitetty. Ja näitä kytkee toisensa sitten tällainen symmetrinen mesh network on chip. Ja toimii sillä periaatteella, että siellä on yksi ydin, joka hoitaa kontrollin ja liitynnät, ja sitten 8 muuta näistä 9 sitten ajaa rinnakkaistettua ohjelmistoa, ja tämä kaikki tapahtuu yhdellä FPGA:lla. Ehkä tämän näköinen järjestelmä. Ja siellä on tosiaan yksi näistä kavereista, joka keskittyy tähän ulkoisen muistin ja ulkoisten liityntöjen hallintaan ja kontrolloi sitä, miten eri tehtävät jaetaan näiden 8 muun laskentayksikön kesken. Ja mitä malleja tarvitaan, että tällainen järjestelmä pystytään simuloimaan tuolla järjestelmässä, niin meillä on System-C-mallit. Ensinnäkin tällainen käskytarkka malli tästä kahviprosessorista, jossa voidaan sitten ajaa toiminnallisia simulointeja. Ja tämän Network on Chip-osuuden, eli tämän prosessorin välisen kytkennän malli transaktiotasolla. Sitten ihan yksinkertaiset ajoittamattomat muistimallit, jotka sitten synkronoidaan näihin synkronisiin komponentteihin. Ja meillä on myös sitten tällainen TCP/IP-malli korkealla tasolla tehtynä, jolla voidaan mallintaa sitä, että tätä järjestelmää kytketään ulkomaailmaan verkon kautta. Tehdään multi-Nine Silicaa tai sitten johonkin muun tyyppiseen järjestelmään kytketään tätä. No joo, sitten tuosta suunnitteluavaruuden haravoinnista vähäsen. Eli tässä ajatuksena on se, että kuvataan tätä järjestelmämallia näille alustamalleille erilaisille alustoille, eli haetaan sitä sopivaa tai sopivinta versiota siitä alustasta tai eri alustoista, joita on käytettävissä. Ja vertaillaan sitten suorituskykyä ja hintaa ja esimerkiksi erilaisten resurssien allokoinnin ja erilaisten skedulointien vaikutusta siihen, että mikä toteutus on paras. Ja tämä on itse asiassa sellainen osuus, jossa ei vielä ole olemassa olevaa työkalua, joka meidän tarpeisiin sopisi. Ja se on vielä toivellistalla, eli sitä pitäisi kehittää tässä. Meillä on vielä 2 vuotta ja 3 kuukautta projektia aikaa jäljellä, niin eiköhän se ehditä siellä saada aikaan. Sitten käyttöliittymään ja muuhun liittyviä asioita, mitä on jouduttu miettimään tässä, on se, että tietenkin näillä työkaluilla pitää olla graafiset käyttöliittymät. Ja yksi juttu on sitten se, että sen pitäisi toimia erilaisissa käyttöjärjestelmissä, ainakin Linuxassa ja Windowsissa. Joku himoitsee Maciin tätä ja muuta. Ja me on tällä hetkellä tässä arkkitehtuurimallinnusympäristössä niin käytetty tällaista Qt-merkkistä käyttöliittymägeneraattoria ikään kuin, joka ei suoraan käytä noita spesifisiä käyttöliittymäkirjastoja, vaan perustuu tällaisiin korkeamman tason kuvauksiin sekin. Ja toinen haara, joka näyttää aika mielenkiintoiselta, on se, että me on tätä Eclipseä, joka on siis tällainen myös avoimesti käytössä oleva työkalu, jonka päälle on mahdollista sitten
sitten liittää ikään kuin plugineina eri työkaluja ja tällä voidaan myös sitten hoitaa tämä käyttöliittymien pulttaaminen näihin olemassa oleviin työkaluihin. Ja yksi mielenkiintoinen ominaisuus on se, että tuossa kun tämä Foresight oli nyt valittu päätyökaluksi siihen järjestelmämallinnukseen, niin siellähän vilahti tämä Ptolemy 2 vaihtoehtona, niin tämä Ptolemy 2 saadaan myös kytkettyä tähän järjestelmään sitten tämän Eclipsen kautta, eli ei tarvitse hylätä sitä täysin, vaan voi sitten sen perusteella, jos haluaa käyttää Ptolemyä, niin käyttää sitä, ja jos haluaa käyttää Foresightia, niin käyttää sitä. Ei ole sidottu tähän meidän valintaan lopullisesti. Ehkä yhteenvetona se, että tällaista avoimen lähdekoodin järjestelmämallinnusta tarvitaan eritoten tuonne pienille firmoille, joilla ei välttämättä ole resursseja sitten kaupallisia työkaluja hankkia. Ja tässä SysModel-projektissa ollaan rakentamassa tällaista mallinnusympäristöä. Tämä on eurooppalainen projekti, mutta pohjoismaista yhteistyötä harrastetaan tässä näin. Nämä firmat oli kaikki Suomi, Ruotsin, Norja, Tanska akselilta. Ja tosiaan nämä pääpalikat, joista puhuin, oli tämä järjestelmän toiminnallisuuden mallinnus, sitten alustan arkkitehtuurin mallinnus ja sitten näitä sopivasti yhteen koplaava Design Space Exploration toiminnallisuus. Ja tämä on tosiaan work in progress, eli 2 vuotta ja risat, niin voin kertoa enemmän siitä, mitä kaikki on saatu vielä aikaan tässä näin. Kiitoksia. Kysymyksiä kenties? Sama linja näyttää. Kaikki selvää.